Sportin mediatiimin haastattelussa tänään puolustaja Joonas Valkonen. Sportilla ensimmäinen täysiviikko liigaa takana ja 4 peliä. Minkälaisilla fiiliksillä? Tässä pari vieraspeliä pelattu, pari kotipeliä pelattu ja yksi voitto saatiin tässä kotihallissa. Että todella hieno fiilis ollut pelata kotihallissa, että yleisö on ollut hyvin mukana. Ja, se on myös suuri voimavara meille, että se on vähän niin kuin 6. kenttäpelaaja. Sitten kun yleisö mylvii ja saadaan siitä paljon lisävirtaa. Ja, mutta hyvillä mieli, että koko aika mennään eteenpäin ja meillä on semmoinen joukkue, että pystytään varmasti koko ajan kehittämään ja mennä joukkueena eteenpäin. Ja kyllä tästä hyvät fiilikset on ollut. Tälle kaudelle sääntömuutoksia tuli jonkin verran. Kuinka puolustajan pelaamiseen vaikuttaa nämä, kun siniviivat siirrettiin lähemmäksi punaviivaa, eli puolustus kautta hyökkäysalue suurenee? No tietenkin sinne hyökkäysalueelle jää vähän enemmän tilaa, että siinä tulee myös sitten paikkoja hyökkäjälle syöttöpakille ja vähän enemmän tilaa sitten ampuu ja syötellä siinä viivassakin pakkipakkeja, mutta ei siinä mitään sen radikaalimpaa oikeastaan huomannut itse, että eipä siihen tuossa peliaikana kiinnitä hirveästi huomiota, että samantyyppistä vähän enemmän tilaa viivassa. Tiistaina meillä on vastassa Blues kotona. Blues on aika tuttu joukkue sulle. Oot monta vuotta edustanut Bluesia. Minkälaisilla fiiliksillä lähtee vanhaa seuraa kohtaamaan? No joo, siellä on paljon vanhoja tuttuja pelaajia. Ja, tietenkin ainahan se tuo semmoista pientä lisäkipinää. Sitten kun on tosiaan vanhat tutut ja vanha seura vastassa, niin haluaa tietenkin sitten näyttää, mutta eipä sitä siis, jokainen peli on tärkeä, että ei siinä niin kuin mitään sen suurempaa jännitystä ole päällä, että yhtä monta pistettä siitäkin saa kuin muista peleistä. Löytyykö joukkueesta joku pelaaja, jonka sä haluat tavata tai kohdata kentällä, jollekin, jolle lähettää vähän terveisiä? Eipä oikeastaan mitään se kummempia, siellä on tosiaan erittäin monta vanhaa tuttua pelaajaa. Ei ole mitään semmoisia, että tietyn pelaajan halusi sen nähdä. Kiitoksia ja tsemppiä ensi viikon peleihin. Kiitos paljon.